tänään kilpailemassa ovat asiakasneuvoja Jarkko Grönberg Helsingistä, pastori ja teologisten aineiden opettaja Timo Huttunen Hollolasta, kielen kääntämisen opiskelija Taneli Junttila Turusta sekä poppipappi Mikko Salmi Porvoosta. Jarkko, mikä se on ollut sun suosikki uutinen viime aikoina? No Simo, tämä oli aika surullinen uutisviikko, mutta onnistuin bongaamaan tällaisen kutakuinkin miellyttävän uutisen, jossa kerrottiin englantilaismiehen unissa kävelleen ja unissaan alastomana Aatamin asussa leikanneen nurmikkoa, melkein koko nurmikon. Kuulostaa hyvää, eli siis muna sillä, eli munat on mainittu, sopii erittäin hyvin pääsiäiseen tällä kertaa. Ootko sä itse harrastanut vastaavaa tämmöstä alastomana nurmikon leikkuuta? No siis mä oon kyllä kokeillut alastomana oloa. En ole varma, pidänkö siitä vielä, mutta että niin haluaisin kyllä ensi kesänä myös liittää ruohonleikkurin tähän harrastukseen mukaan. Selvä, että tää on mulle täysin outo harrastus, koska mä en ole ikänä alasti, mulla on aina vähintään puku päällä. Mutta tervetuloa sulle ja menestystä. Kiitos. Ja Timo, mikä uutinen sua on innostanut? No viikon ehdottomasti merkittävin uutinenhan on tämä, että Mikael Forssell on palannut harjoituskentille. Oletko sä intohimoinen jalkapallomies, kun sä seuraat tällaista? No, kyllä mä näin määrittelisin, että jonkinmoinen jalkapalloentusiasti. Pelaatko itse? Kyllä. Mitä paikkaa? Näillä raameilla toi topparin paikka luonnistuu ehkä parhaiten. Selvä, otetaan vielä tämmönen filosofisempi kysymys. Mitä mieltä olet, onko jalkapallo pyöreä vai litteä? No se varmaan riippuu, että kuka siihen pallon päälle kaatuu. Että jos on esimerkiksi raamikas toppari, niin se voi olla jo liitteäkin. Selvä juttu. Tervetuloa sulle ja menestystä. Ja Taneli, mikäs uutinen sua on viehättänyt viime aikoina? No mulla oli erityisen tämmönen mieluisa uutinen. Kuulin radiosta, että IBM on tuomassa markkinoille tämmöistä uudenlaista teknologiaa, jolla on entistä tarkemmin mahdollista jäljittää, että mistä koneesta roskaposteja lähetetään. Ahaa, eli onko tässä nyt pelättävissä, että vihdoinkin paljastuu se, että ne kaikki Viagra-mainokset tulee meikäläiseltä? No se on hyvä, että tämä asia, tämmöinen uutinen paljastuu, että voi sitten tiedän pistää pillit pussiin tässä vaiheessa. Okei. Okay. Hei, sä oot Turusta ja oot kielen kääntämisen opiskelija, niin opiskelitko sä Turun kääntämistä suomen kielelle tai suomen kieltä turuksi vai mikä on sun ala? Mä oon erikoistunut englannin kääntämiseen, että tämä Turku-suomi kääntäminen on sitten taas niin hankala oma taiteen alansa, että siihen en tarvitse juurikaan puuttua. Selvä juttu. Tervetuloa ja menestystä. Ja Mikko, sä oot kertonut, että sun suosikki aihealueet on urheilu ja urheilu. Näin on. Kumpaa sä seuraat enemmän, urheilua vai urheilua? Aika paha pisti. Urheilu mä kyllä seuraan kuitenkin. Aha, sitten näistä kahdesta. No entäs sitten, seuraatko sä urheilun ja urheilun lisäksi jotain muuta, esimerkiksi urheilua? No sit jos ruvetaan hakemaan oikein, niin semmoista kiinnostuksen kohdetta, niin urheilu tulee kyllä niin kuin vahvana kolmasena myös. Se on ihan mielenkiintoinen valikoima. Niillä pärjää varmasti tänään. Tervetuloa kaikille ja menestystä tasapuolisesti. Ja tämän illan voittajalla on mahdollisuus päästä esimerkiksi Väli-Amerikkaan Belitseen, jossa voi nauttia muun muassa kiehtovista sademetsistä, pallonpuoliskon pisimmästä koralliriutasta, vesiputouksista ja Maijan raunioista. Ja jos nämä eivät kiinnosta, niin voi heittää aivot narikkaa ja mennä istuskelemaan San Pedron legendaarisiin baareihin. Mutta ennen kuin päästään Belitseen saakka, on syytä testata, kuka meidän Visa-nelikostamme muistaa parhaiten viikon tapahtumat, henkilöt ja uutiset. Ensimmäisellä kerroksella arvuttelemme kolmea ajankohtaista henkilöä. Ja Euroopan unionin vakaussopimuksen mukaan viikon henkilöiden arvuttelu aloitetaan aina henkilöstä numero 1. Kuka hän on? Hän on saanut kansainvälistä tunnustusta visioistaan ja aktiivisesta toiminnastaan. Hän on muun muassa Pekingin kaupungin kunniajäsen. Vaikutusvaltaansa nähden hän on matalan profiilin mies. Vuosien varrella maailman isojen lentoasemien VIP-tilat ovat tulleet hänelle tutuiksi. Eli työssään hän joutuu matkustamaan sangen paljon. Ja siellä Tanelin rohkea käsikäyn merkinnäntolaitteella ensimmäisenä. Ja miten siniasuinen pelaaja me vastaa? Kuka on kyseessä? Olisikohan Jorma Ollila. Jorma Ollila. Se on täydellinen vastaus. Hyvä Taneli. Taneli, tapaamme kierroksella 2. Ja tällä viikolla keskustan europarlamentaarikko Hannu Takkula esitti pääjohtaja Jorma Ollilaa Suomen tulevaksi presidentiksi. Ja Ollilasta tuli muuten mieleen yksi vitsi. Ennenhän suomalainen vastasi 10 venäläistä, mutta tiedättekö mitä suomalainen nykyään vastaa? Hän vastaa, että
Moi, mä olen just bussissa. Mutta nyt katsotaan, kuka vastaa seuraavaksi oikein kysymykseen. Kuka on viikon henkilö numero 2? Töissään hän on aina ollut ehdoton ja pelkäämätön. Vaikeat aiheet tai yhteiskunnallisesti veitsenterävät kommentit ovat olleet hänen tavaramerkkejään. 1990-luvun alussa hän järjesti taidenäyttelyn, jonka materiaalina käytettiin rutattuja ja maalattuja autojen konepeltejä. Hän on kirjoittanut runokokoelman nimeltään Karvainen sielu. Aki Kaurismäen elokuvassa Kalamari Union hänet voi nähdä taksikuskin roolissa. Ja sieltä pelimies Jarkko iskee kätensä merkintälaitteelle. Ja mikä on vastaus? Sanoisin tuomari Nurmio. Hyvin sanottu, koska se on täysin oikea vastaus. Hyvä Jarkko, tapaan kerroksella 2. Tuomari Nurmio, Rock-lehti Soundi vietti tällä viikolla 30-vuotisjuhliaan ja juhlan kunniaksi jaettiin ensimmäistä kertaa Soundi-palkinto merkittävälle musiikin tekijälle ja tämän tunnustuksen sai tuomari Nurmio. Tiedättekö muuten, mitä lukee kyltissä, joka on kesäisin pystyssä Nurmion perheen pihamaalla? No, siinä lukee, että älä tallaa nurmioita. Mutta nyt katsotaan, kumpi lähtee tallaamaan Yleisradion pihamaata ja kumpi pääsee seuraavalle kierrokselle, Timo vai Mikko? Kuka on viikon henkilö numero 3? Ilon hetkistä hän on kertonut nauttineensa täysin siemauksin ja tappion kärsineensä ajatuksella, mikä ei tapa, se vahvistaa. Lapsuuttaan Savonlinnassa hän muistelee lämmöllä. Vanhempia kunnioitettiin, oltiin rehellisiä ja omat asiat hoidettiin jämptisti. 1970-luvun lopulla hän työskenteli muutaman vuoden Ruotsissa. Kyseessä on rauhallinen 50-vuotias mies. Ja nyt tulee, Timo, tiukka paikka. Nimittäin, jos vastaat oikein, menet jatkoon, Mikko putoaa, mutta jos sä vastaat väärin, niin sinä putoat. Eli kuka on tällainen rauhallinen 50-vuotias mies? Rohkea yritys näistä vinkkeistä, Hannu Aravirta. Ja se kannatti nimittäin, se on 100-prosenttinen vastaus. Hannu Aravirta, Timo menee jatkoon. Onnittelut siitä. Ja Mikko, kilpailu päättyi tällä kertaa näin, mutta ei hätää, saat loistavan lohdutuspalkinnon. Nimittäin Reko Lundanin kirjan Rinnakkain. Ja mikä parasta, saat sen toimittaja Jenni Pääskysaaren nimmarilla. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Ja sillä aikaa, kun jatkon päässä 3 kilpailijaa valmistautuvat toiseen osioon verryttelemällä aivojaan kysymyksellä, kumpi oli ensin, pääsiäismuna vai pääsiäiskana, minulla on aikaa käydä läpi viime päivien tärkeimmät uutistapahtumat. Suomen rajavartiosto on käännyttänyt joukon italialaisia turisteja takaisin, koska se epäilee heidän olevan taskuvarkaita. Rajavartiolaitoksen mukaan italialaisten maine taskuvarkaina ei ole voinut syntyä tyhjästä. Ja toiseksi turistiryhmällä oli epäilyttävän vähän omaa rahaa mukana. Rajavartiosto käännytti myös ryhmän saksalaisia turisteja, jotka olivat matkalla Rukalle, koska oli syytä epäillä, että he aikovat polttaa Lapin. Seuraavaksi rajavartiolaitos on ilmoittanut pysäyttävänsä rajalle Ruotsin jääkiekkomaajoukkueen, sillä on ilmeistä, että se kuitenkin lopulta voittaa Suomen. Yhdysvalloissa on noussut kohu siitä, saako sellaisen ihmisen elämän lopettaa, jolla ei ole enää aivotoimintaa. Erityisen huolissaan aivokuolleiden oikeuksista on presidentti George W. Bush, jonka mukaan ihminen ei tarvitse aivotoimintaa nauttiakseen elämästä täysipainoisesti. Oulun hiippakunnan tuomiokapituli antoi Kemin kirkkoherralle luvan käydä Alkossa. Samassa päätöksessä Kemin kirkkoherra sai myös luvan käydä WC:ssä. Alastomana saunomiseen lupa pitää erikseen hakea arkkipiispa Jukka Paarmalta. SDP:n Eero Heinäluoma on ilmoittanut poliittisen ohjelmansa, joka kuuluu pari piirua ihmisen suuntaan. Tällä Heinäluoma tekee selvän pesäeron edeltäjänsä, jonka motto oli pari piirua Lipposen suuntaan. Heinäluoman motto ei miellytä kaikkia demarikannattajia. Osan mielestä oikea motto olisi pari kilometriä taaksepäin, toisten mielestä yksi piiru eteenpäin ja kaksi taakse, ja kolmansien mielestä demareilla on piirut leveällä ja Heinäluoman pää korkealla. Lopulta kaikki lienevät Heinäluoman tyytyväisiä, sillä Bernsteinilaiseksi tunnustautuvan Heinäluoman mielestä tärkeintä ei ole päämäärä, vaan liike. Eli odotettavissa on liikkumista pari piirua joka suuntaan.
Kuopion Prisma-tavaratalossa havaittu katon romahdusvaara on poikinut runsaasti ilmoituksia siitä, että monissa maamme marketeissa rakenteet ovat valitettavan huonossa kunnossa. Rakennustarkastajien mukaan ainoat asiat, jotka eivät ole kaupoissa romahdusvaarassa, ovat hinnat. Ja sitten vielä Vermon V4-rivi. Lähtö 1, tallipihan tuholainen. Lähtö 2, gentle asshole. Lähtö 3, maksamaton sähkölasku. Ja lähtö 4, laukkaratsu Reima. Poissa 13, happy hangover. Ja 16, puolikuntoinen polle. Ja muistutettakoon, että S-Studio lopuksi arvon yhteistyössä Veikkauksen kanssa ensi viikon sään. Päävoittona tässä arvonnassa on 50 000 euroa, joten hakekaa kynät ja veikkaamanne Simon sää kupongit valmiiksi. Vähän ennen puoli 9 selviää, kenen pitää tänään laajentaa lompakkoaan. Mutta nyt minun pitää rientää takaisin kilpailun pariin, sillä kilpailujen aivosolut vaikuttavat jo niin nälkäisiltä, että on syytä antaneille purtavaksi pari pähkinää. Kilpailun toisessa osiossa minä kysyn 6 kysymystä ja kilpailijat kertovat, tietävätkö he vastauksen vai eivät. Ja Taneli voitti ensimmäisen osion, joten hän saa valita, millä aiheella aloitetaan. Eli Taneli, millä aiheella aloitetaan? Jos lähdetään urheilusta liikkeelle. Missä maassa Suomen miesten jalkapallon aamaa joukkue pelaa huomenna MM-karsintapelin? Ja kaikki väittää tietävänsä ja kone väittää tietävänsä sellaista, että ensimmäinen vastaaja on heti itse Taneli. Eli Taneli, missä maassa Suomen miesten jalkapallon aamaa joukkue pelaa huomenna MM-karsintapelin? Joo, vastaukseni on Tšekki. Vastaus on täysin oikein. Hienoa! Taneli, 1 piste ja samoin myös Jarkolle ja Timolle. En muuten suosittele lyömään kyllä Suomen voiton puolesta mitään, koska sit saattaa kyllä olla prahat kohta lopussa ja tsekkitili tyhjänä. No niin, ja sitten etenemme. Jarkko, mikä aihealue? Pakko sofkella TV ja elokuva. Keskiviikkona kakkosella nähtiin Venla-palkittu elokuva Arvon veli. Minkä erikoisen pyynnön veli ja Marja tekevät Arvolle tässä elokuvassa? Ja Timo ja Jarkko väittää tietävänsä ja kone arpoo, että vastaaja teistä kahdesta miehestä on keskeltä Jarkko itse. Eli minkä erikoisen pyynnön veli ja Marja tekevät Arvolle tässä Arvon veli -elokuvassa? Siis mulla on etäinen aavistus, että se voisi olla tää elokuva, jossa he pyytävät tätä veljiä siittämään veljensä vaimon. Kyllä tää voidaan hyväksyä, koska tässä nimittäin veli pyytää tätä Arvoa tekemään lapsen vaimonsa Marjan kanssa. Aivan oikein siitä! Piste Jarkolle, piste Kimolle 2-2 ja Tanilla on 1. Eli tää oli sen arvoinen vastaus, että siitä jakeli pisteitä ihan mielellään. Ja Timo, mikä aihepiiri? Kokeillaan kotimaan uutisia. Mikä eteläsuomalainen kaupunki on julistautunut Suomen viralliseksi pääsiäiskaupungiksi?